Lehdon perhe Helsingissä. Lehdon perhe asuu Helsingissä. He rakastavat suurta kaupunkia. Äiti on nimeltään Anna. Hän on opettaja koulussa. Annalla on ruskeat hiukset ja vihreät silmät. Hän on keskipituinen ja iloinen. Hänen harrastuksensa on lukeminen. Hän pitää myös kävelystä rannalla. Isä on nimeltään Mika. Hän on insinööri toimistossa. Mikalla on vaaleat hiukset ja siniset silmät. Hän on pitkä ja ystävällinen. Hänen harrastuksensa on pyöräily. Hän tykkää myös laittaa ruokaa. Tytär on nimeltään Ella. Hän on 10-vuotias ja käy koulua. Ellalla on blondit hiukset ja ruskeat silmät. Hän on lyhyt ja energinen. Hänen harrastuksensa on tanssi. Hän harjoittelee joka viikko. Poika on nimeltään Leo. Hän on 7-vuotias ja iloinen poika. Leolla on mustat hiukset ja vihreät silmät. Hän on pieni, mutta nopea. Hänen harrastuksensa on jalkapallo. Hän pelaa ystäviensä kanssa puistossa. Perheellä on koira nimeltä Nalle. Se on ruskea ja pehmeä. Nalle tykkää juosta pihalla. Se rakastaa pallon hakemista. Heillä on myös kissa nimeltä Lumi. Lumi on valkoinen ja harmaa. Lumi nukkuu usein sohvalla. Se pitää hiljaisista illoista. Lehdon perhe käy usein yhdessä ulkona. He menevät puistoon tai museoon. Illalla he syövät yhdessä. Pöydällä on kalaa ja perunoita. Anna kertoo hauskoja tarinoita. Lapset nauravat ja kuuntelevat. Mika pesee astiat. Hän hyräilee pientä laulua. Nalle ja Lumi makaavat lattialla. He näyttävät tyytyväisiltä. Perhe menee nukkumaan onnellisina. He rakastavat elämäänsä Helsingissä. Kiitos, että katsoit videomme. Seuraavaa suomenkielistä tarinaa varten tilaa kanavamme.